Kuuntelet Lutheran Radiota suomeksi. Apostoli Paavali kirjoittaa Efesolaiskirjeen 4. luvussa, jakeessa 29 näin. Älkää päästäkö suustanne sopimatonta puhetta, vaan puhukaa sitä, mikä kulloinkin on hyvää ja hyödyllistä ja kuulijoille iloksi. Positiivinen ohje, minkälaista kristittyjen puheen pohjavire on. Tuossa ei käsitellä erityisen pahoja asioita, huonoa puhetta, vaan tuossa nimenomaan käsitellään sopimatonta puhetta, vähäpätöistä ja turhaa puhetta. Kristitty ei siis ainoastaan ole sellaisen puheen yläpuolella, mitä maailmakin pitää pahana, vaan myös sellaisen puheen yläpuolella, joka on ihan vaan hyödytöntä, jonka yhtä hyvin voisi laittaa roskiin. Ja tästä itse asiassa aukeaa useita hyödyllisiä näkökulmia noin niin kuin kristityn omaan elämään, mutta myöskin tietysti varsinkin hänen ympärilleen. Oman elämään sikäli, että jos nyt kuvittelet, että et koskaan sanoisi mitään hyödytöntä, niin silloin kun vastaan tulee jokin vastoinkäyminen, jonka jälkeen tekisi ehkä mieli sanoa jotain todella typerää, niin jospa jätätkin sen sanomatta, etkä omalla sanomisellasi pahenna tilannetta yhtään sen enempää, niin voit aika nopeasti huomata sen, että itse asiassa tilanne muuttuu paljon paremmaksi, mitä alun perin ajattelit. Onhan niin, että kaikki, jotka rakastavat Jumalaa, niin kaikki asiat, mitä tapahtuu, niin se tapahtuu heidän parhaaksensa. Niin siis kristitty aina ja kaikkialla on sellainen ihminen, jonka ainakin ihanne on se, että hän ei koskaan sano mitään hyödytöntä. Ja nyt sitten, ettei rima nouse liian korkealle, apostoli Paavali jatkaa hyvin yksinkertaisella ja selkeällä ohjeella. Vaan puhukaa sitä, mikä kulloinkin on hyvää ja hyödyllistä ja kuulijoille iloksi. Ei tarvitse siis puhua erinomaisia asioita, jotka on aivan kertakaikkisen upeita. Ei tarvitse puhua mitään erityisen pyhiä asioita. Tässä ei puhuta siitä. Samalla tavalla kuin tuo jakeen alkuosa ei puhu erityisen pahoista asioista, niin tuo jakeen loppuosa ei puhu erityisen hyvistä ja pyhistä asioista. Vaan niin, että jos on jotakin hyvää sanottavaa, joka saattaisi rakentaa lähimmäistä. Jos on jotakin hyvää, jos on jotakin hyödyllistä, jos on jotakin kuulijoille iloksi, olkoot kuinka pientä ja vaatimatonta tahansa, niin sellaisia asioita kristityn sopii päästää suustaan ulos. Niin siis tuosta jakeesta piirtyy mielenkiintoinen pohjavire, minkä yläpuolella kristitty itse asiassa on. Ja sitten edelleen se varsin olematon suorituspaine sen suhteen,
että mitä nyt sitten oikeastaan sopii ja tohtii puhua. Puhukaa siitä, mikä kulloinkin on hyvää ja hyödyllistä ja kuulijoille iloksi.